Hyvä, sit jää tuohon päätyy voltille. Siirry ravialla, tekee iso volttia ravissa. Vähän suurenna vielä sitä volttia. Sitten istupa alas harjoitusraviin. Koita olla niin, että takapuoli pysyisi satulassa. Te voisitte muut kääntyä sinne taakse isolle ympyrälle hetkeksi. Sitten koita Sakke nostaa vielä laukka tässä suunnassa kerran. Napakka pohjaapu. Ja jää tähän ympyrälle laukkaamaan. Iso ympyrä. Sieltä vaan. Ja jap. Nosta vaan laukkaa. Hop. Hyvä. Siinä oli vähän hidas sytytys, mutta kelpaa tällä kertaa. Ja tee isoa ympyrää. Sitten siirry raviin. Joo, ravaa vaan. Pidä hyvä rytmi yllä. Eteen. Joo, sit siirry istu alas perusistuntaa. Jatka harjoitusravia. Sit voit ottaa käyntiin. Vähän reippaampi käynti. Ohjaa tasaisesti kädessä ja sitten oikein reipasta käyntiä. Niin, että pysyy käynnissä kuitenkin. Hyvä. Koita siirtää jalustinta vähän lähemmäs varpaita. Niin, että se jalustin on oikeassa kohdassa. Sitten tuu siihen pituushalkasijalle, ihan niin kuin tulisit loppukaartoon, niin sinne keskelle pysäytä kerran. Sitten lähde liikkeelle. Vähän reippaammin taas. Hyvä. Sitten saatte lähteä kaikki muut hevoset uralle. Ja vaihda Sakke sama suunta kuin on kaikilla muillakin. Sitten menkää kaikki uralla kevyttä ravia. Ja tasoittakaa etäisyydet. Rauhalliset ja tasaiset ravit. Sitten voitte kaikki siirtyä käyntiin. Ja päästäkää pitkät ohjat. Voit päästä Sakke vähän vielä pidemmän ohja. Ihan semmoisen löysän ohja. Noin.